tarvitse sanoa, että nykyään nuoret on ihan kauheita. En mä ainakaan snaja, että miten ne aikoo selvitä. Selvitä tämän nykyajan kovassa skolassa. En mäkään, Bonia. Toista se oli meidän aikana. Sano, mitä tässä fatsin ja mutsin pitäis duunata, että saatais nuoriso oikeille huomille. Kato, pitäis vaan hiffaa jokin semmonen vänkä kikka näis, mut en mä vielä ainakaan keksinyt, niin. Nuorisolla on katon niinku väärä ote koko elämään. Ei ymmärrä edes kledjujen päälle sen verta, että mikä on oikein staili ja mikä ei. Ja koko henkinen asenne, sehän on ihan huonossa kondiksessa. Ollaan sitten landella taikka stadissa. No. Mun ottaa ihan kupolin, kun mä vaan rupeen funtsaamaankin tätä asiaa. No sama täällä. Kato, meidän nuoruudessa oli nuoriso okei. Mua oikein risoo, kun tämän päivän Jannu tai Timo, jonka ne luulis naijaavan, mikä bändiskulaa niin kun kuuluu, sanookin sitten vaan. Joo, no tässä on ihan turha lässyttä tämän pitemmälle näs. Eihän nykyajan nuoriso, ei se Bonia edes itse omaa tilansa, niin. Hei, isä ja äiti. Hyvää iltaa, rakkaat vanhemmat. Ai. Kuule, painu nyt hiiten läpimästä siitä. Mitä sä... Eiks mä opetan sun hyviä tapoja, hä? Mutta kun lanttu ei leikkaa mitään, lanttu leikkaa niin hitaasti, että mikään ei mahdu eikä jää kalottiin. Ja missä te taas olette nuohonut, kun näin aikaisin tulette himaan? Isä Kiltti, olen juuri tehnyt merkittävän päätöksen. Päätöksen, joo. Ja kuinka sä pukeutunut? Kuka sä oot pukeutunut? Missä sun nahka on vyössä? Missä sun nahka trotsis on? Tässä kehtaakin kulkea noissa kuteissa. Kato nyt. Elina, missä sun korviksessa on ne isot, jotka mä sulle ostin? Eikö teitä siis laisinkaan kiinnosta, minkä päätöksen olen tehnyt? Päätöksen? No siinä ei ole varmasti taas paljonkaan itua, niin. Isä Kiltti, olen tehnyt päätöksen ja aion jatkaa opiskelua. Häh? Pääaineekseni olen valinnut estetiikan ja nykyiskansain kirjallisuuden. Voi, tota vai, juuri pelkäsin niin. Ei, mitään hassutuksia. Tämä on ihan dorkaa. Kuule, sen kuvan rupeat käytännön alalle. Painut autoverstaalle duuniin näet. Nää sinä sulla jobbia jotakin miesmäistä. Tänne estetiikka ja nykyiskansain kirjallisuutta. Mikä susta oikein tulee, maisteri vai? Jokin pöndän maikka johonkin skoleen tietysti. Rakkaat vanhemmat. Myös minulla on tärkeitä uutisia. Niin. Kalle ja minä aiomme mennä naimisiin. Mitä isukka teille vanhusten Ei mitään sellaista. Kalle ja minä rakastamme toisiaan. Rakastatte? Roskaa, sentimentaista roskaa. Vanhan aikaista ihan typerää. Kato, ei mitään syytä mennä naimisiin tässä tapauksessa. Kato, odotat vai pidät hauskaa ja skulaat ja styylät vai eri jannujen kanssa näissä ja... Joo, taas on fatsin opetukset mennyt ihan hukkaan. Kun mutsi on selittänyt ja fatsi on selittänyt ja sitten mennään naimisiin rakkaudesta naimisiin. Joo, niin, no nyt saa riittää tälle päivälle. Antaa suksia kämpiin sekä Elina että Ville. Fatsin vatsahapot ei kohta enää oikein funktioneeraa. Pistäkääs unta Simmoon, sprookataan huomenna lisää. Pidetään snadi palaveri, niin asiat tulee klaariksi. Hyvää yötä, isä ja äiti. Vetää jos sitä. Me tipotellaan nyt. Tää mulla pitääkin olla tämmönen Pimu ja Jannu lapsina. Nykyajan nuoriso se on ihan rappiolla. Oi rakas Elvis. Lohduta sinä meitä onnettomia vanhempia. One true party in the county jail.